Morjens, morjens. Mitkä miehet ja mikä meininki? Joo, Jussi Varho, Turku Sapter, HOK Sapterista. Ja... Jaana Varho, sama kerho, HOK Turku Sapter. Mitäs tota HOK-kerho, niin se on Harley Davidsonin omistajien kerho? Vai mikä juttu se? Harley Owners Group, niin kuin se kertoo, että tässä on Harrikan tehdas mukana. Ja sitten tämä lähtöisin tietenkin USA:sta jäsenistö, harrikkakuskit on halunneet tämmöistä yhteistyötä ja tämmöistä omaa kerhotoimintaa. Ja tämä perustuu siihen, että kun on virallinen jäljemyyntipiste, niin voidaan perustaa tämmöinen kerho. Että niitä ei voida sinne tänne vaan yksi, kaksi perustaa. Et täytyy olla virallinen harrikan jäljemyyntipiste, niin silloin se on se mahdollisuus. Eli tämä menee vähän niin kuin... Vähän samantyylisesti kuin nykyään menee sponsoroidut tiimit, eli jälleenmyyjien kautta, jälleenmyyjien tuella ja lajin ehdoilla tai merkin ehdoilla. Kyllä. Et meillä on tässä Turussa niin on HD Turku, jonka omistajana on Kalle Uusitalo. Hän omistaa myöskin tuon Tweedwinin Loimaalla. Okay. Että hänellä on nämä kaksi liikettä. Liikettä ja sittenhän näitä muita saptereita on nykyisin Pohjanmaalla, sitten on Tampereella. Ja Helsinki sai nyt niin kuin uuden dealerin. He olivat ilman sitä dealeri useamman vuoden, mutta koska se on pääkaupungissa, niin sitä pidettiin niin kuin yllä. Ja sitten ihan uusimpana on Oulu. Se on ihan nyt vuoden vanha suurin piirtein. Joo. Minkälaista teidän toimintaa? Te teette ajoretkiä ja alennuksia saa tietysti niin kuin kaikki muut. Vai miten se toimii? Joo, siis niin sitä suunnitellaan, siinä valitaan aina, joka vuosi on vuosikokous ja siellä valitaan hallitus ja siellä on tietyt toimihenkilöt ja tietynnäköinen organisaatio ja sitten yhdessä jäsenistön kanssa hallitus niin kuin miettii ja sitten funderataan näitä, että mitä tehdään. Suunnitellaan se semmoinen niin kuin ajosuunnitelma sitten, että mitä milloinkin tehdään. Aika monipuolista ajoja. Se on tietenkin se mihin pitäisi niin kuin, pääosin niin kuin panostaa, mutta sitten on tietysti talviaikaan, sitten on laivareissuja, teatteria, keilailua, ihan niin kuin mitä tahansa. Moottoripyöränäyttely on aika semmoinen keskeinen tasolla, että se avaa niin kuin periaatteessa sen kauden. Joo. Ja Harley Davidson, se on, korjaan nyt jos on väärässä, mutta on yksi maailman vanhimmista moottoripyörämerkeistä ja se on, niin kuin, on koko olemassaolojaan ajan on edustanut sitä, että ajetaan vapaasti ja on samanhenkisiä ihmisiä ja niin edelleen. Tähän kuitenkin pyrkii niin kuin kokoamaan samanhenkiset ihmiset yhteen. Joo, kyllä näin on. Ihan oikeassa olet siihen. Joo. Ja ehkä alussa on ollut niin, että se on niin kuin ollut, että se olisi kaikille mahdollista, mutta että ehkä sitten vuosien mittaan on tullut, että kun pyörien hinnat on kuitenkin aika kovat, niin sitten tietysti kaikille ei ole mahdollisuutta siihen. No itse asiassa tuossa kävelin tuon parkkipaikan läpi ja vähän särähti sillä lailla, kaikki meillä on omat ennakkoluulomme, niin enemmän kuulin juttu golfaamisesta ja grillaamisesta kuin mistään muusta. Tämä on varmaan samanlainen juttu, kun koettaisiin löytää ensiveneen ostajia 40-jalkaisten purjeveneiden joukosta. Tähän liittyy tietty juttu, että se ei ehkä ole se, mihin ensimmäisenä lähdetään mukaan. Joo, juuri näin se on. Näin se on. Ja tässähän hokki tai dealeri tulee vastaan uuden pyörän ostajalle siinä, että ensimmäinen vuosi on ilmainen. Eli tämä kansainvälinen jäsenmaksu ja paikallinen jäsenmaksu, niin sitä ei tarvitse suorittaa. Et sillä tavoin pyritään saamaan sitä väkeä niin kuin sitouttaa tähän toimintaan. Ja että he tulevat myös näihin tapahtumiin, että näkevät, että minkälaista tämä on tämä toiminta. Joo. Kun se on just se, että kun erilaisia ennakkoluuloja on, niin tämä niin kuin hälventää sitä, että kun tässä näkee, että hei, ne onkin ihan tavallisia kavereita noin. Joo. Joo. Ensimmäisenä varmaan on se vanha ja totuttu se liivikysymys ja prosenttijengit ja kaikki muut, mutta tässä on niin kuin etukäteen vähän spekuloitu, niin voitteko kertoa vähän liivihistoriasta enemmän, että mihin se juttu perustuu? No, Jaana varmaan voi kertoa siitä. Se on ollut niin kuin alun perin. Juuri niin kuin itsekin olit tuossa kertomassa, niin näiden lentäjien takkiin ja suojavaatteeksi. Ja sitten tietenkin se, että kun siinä on tietyt merkit, niin nähdään kuka on. Ja
siinä on tärkeää tietysti se yhteenkuuluvuuden tunne, ja sitten kun ajellaan tuolla, niin ihmiset näkee, että noi on tosta kerhosta, ja jokaisella kerholla on tietysti omalaisensa, ja sitten on tietysti liivejä on niilläkin, jotka eivät kuulu kerhoon. Totta kai, ja siis yhteisöllisyydestä on kyse. Joo. Ja lähinnä ne priniikat, mitä teilläkin molemmilla näyttää olevan tosi enemmän, niin kertoo sitä, että on aktiivinen seura tai kerho jäsenyys taustalla. Et ei noi ole niinku ilmatteeksi tullut, siihen pitää tehdä aika kovaa töitä. Kyllä. Ja ansaita ne. Joo. Et tässäkin me ollaan molemmat oltu tästä näin hallituksessa jäseninä. Toimittu siellä aktiivisesti monta vuotta. Ja nyt me ollaan niinku ollaan rivijäseninä tänä päivänä, mutta kuitenkin ollaan eri tilaisuuksissa mukana, ja jos apua tarvitaan, niin tietenkin sitä annetaan ihan sen mukaan. Hienosti sanoitte tuossa aikaisemmin, mikä niinku itselleenkin niinku tavallaan toisen moottoriurheilun puolelta on tuttu, niin kukaan ei kysy nimeä eikä arvoa eikä mitään muuta. Kaikki kun tulee ajamaan, niin ne ajaa omana itsenään eikä minkään tittelin turvi. Kyllä, näin on. Et ei kysytä ensimmäisenä, mitä sä teet tai mikä sun ammatti on. Joo. Ammatti on, ja kyllä nykyisin on niin, että on niin laidasta laitaa ihmisiä ammatti. Joo. Ja se on hauskaa justiinsa. Joo. Ja paras ehkä perustelu, mitä tässä ohimenne on kuullut, että toiset ostaa purjevene, jotkut ostaa kesämöki, jotkut ostaa karavaanarijuttuja, matkustelee, ja sitten yhdet ihmiset ostaa moottoripyörä. Niinpä. Joo. Ja sillä tekee sitä kesäharrastusta. Kyllä, joo. Ja yhtä lailla sillä, niin moottoripyörällä näkee maailmaa, kun karavaanari näkee. Et ehkä vielä laajemmin, koska se, että kun ajaa moottoripyörän kanssa, aistii kaikki sen ilmanalan, tuoksut, kaikki tällaiset näin. Lämpötilojen vaihtelut kyllä, ja kaikkea muuta. Joo, et se on, se on ihan se pointti. Niin. Se tuulitukka-ilmiö, niin se ei ole niinku mikään sellainen klisee, että se on ihan oikeasti. Ja sitten kun sä lähdet niinku moottoripyörän, niin jos sulla on vähän stressiä tai on vähän sellaista huolta, sitten kun sä lähdet tuon tien päälle, pää niinku tyhjenee. Ihan sama kuin sä menisit niinku meren rannalle. Joo. Niin sama semmoinen fiilinki siinä tulee, että se tosiaankin kyllä vapauttaa. Voi niinku jättää sen arkielämän taakse. Joo. Kyllä, joo. No mites, mistä tähän teidän toimintaan pääsee tutustumaan ja miten niin kuin pääsee mukaan ja saa niin kuin jalan oven väliin? Kerro sä, Jussi. Joo, kerro sinä. Joo. Sä tiedät. No Hokilla on omat tietenkin nettisivut ja internetissä, ja sitten tämä on kansainvälinen ihan ympäri maailma on jäseniä. Suomessa on kohtuullisen pienet nämä sapterit, mutta et kavereilta kuulee ja sitten moni on aloittanut just esimerkiksi niin kuin japsivehkeistä, mutta sitten kun näkee ja pyöräilee, ehkä se alkaa kiinnostamaan se harrikkameininki. Ja sitten on moottoripyöräliikkeet tietysti ja nämä jälleenmyyjät ja dealerit, että kyllä he mainostaa ja sitten on nämä tapahtumat. Aikaisemmin oli tuossa juttu tietysti se, että ei todellakaan haittaa, että jos näkee jossain ajotapahtumassa tai huoltikalta jossain, että tulee nykkään se hihasta ja kysyy, että hei, mikä juttu. Joo. Ja voi kysyä pyöristetoiminnasta. Ja... Joo. Kyllä. Et onneksi niin se on hälventynyt, se semmoinen ennakkoluulo aika paljonkin, että ihmiset pelkäävät noit karvasia, partaisia, isonkokoisia harrikkamiehiä, kun ne on yleensä niin se siinä alle karhuja. Niin, kuitenkin kyllä. Sitten, että se ulkomuoto tietysti voi joskus pelottaa, mutta se on niin ihan kyllä niin päinvastoin. Ja tässä kun meillä on vuosittain on nämä rallit, Harley Weekendit, mitkä meillä on, niin kuin nyt tänä vuonna meillä oli täällä Naantalissa, ensi vuonna Oulussa, sitten on Seinäjoella, niin meillä on niin, että kaikki pyörät on tervetulleita, että ei suljeta mitään merkkejä pois. Ja kaikki pyörät vaan mukaan sinne tapahtumaan, niin ne näkee siellä. Se on just, että saadaan sillä tavoin niitä muita kavereita myös tähän hommaa mukaan, ja ne huomaat, että toi on ihan hieno, siistiä touhu, ja ei ne mitään ärvellä täällä eikä näin. Et ihan tavallista väkeähän nämä on. Niinpä. Ja itse samanlaista toimintaa tekee kaikki pyörämerkit. On se omistajien kerho se omanlainen bonussysteemi, että kun sä tuet yhtä merkkiä, niin sä saat erilaisia etuja. Ja tietty merkkiuskollisuus on se sitten Toyota tai Harley Davidson, niin siihen tietty henkiset liittyy. Joo, kyllä. Ja ei teistä ihan kieltämättä, mun täytyy nyt puhkaista tää kuplaa. Ei nyt ihan ole niin kovin vaarallista tää homma.
Ei todellakaan. Et monta kertaa pelätään, että on niinku semmoinen, että se on semmoista sisäpiirijuttua, mutta yleensä tämä porukka on hyvin sosiaalista ja sitten mukavaa ja ottaa ihmiset huomioon. Et toivotaan, että ihmiset uskaltaisi tulla kyselemään ja sitten itse kokeilemaan. Ja meillä tuollahan on esimerkiksi dealerillä on pari kertakin vuodessa semmoinen, että voi mennä koeajaamaan ja katsomaan. Ja sitten se on just tärkeää, että me ollaan kaikki moottoripyöräilijöitä. Totta kai on semmoista naljailua, että me nyt ajetaan harrikaalle ja noi ajaa nyt japsivehkeillä ja toi ajaa nyt tolla ja näillä. Et ja aina, mutta et se on semmoista niinku jokea oikeastaan, että sitten ihan oikeasti niin kaikki on motoristeja. Kyllä. On, ja se kuuluu niin kuin merkistä riippumatta, se kuuluu siihen, että kotarikuskit ja Honda-kuskit ja Kawasaki-kuskit ja Harley Davidson ja Japsi-merkit, VS, Amerikan merkit, niin siinä on semmoista tietty, mutta se kuuluu joka asia. Ei laskettelijat tykkää murtomahiihtäjistä, ja murtomahiihtäjät sitten taas tekee niitä omia juttuja, että meitä on joka juna. Hyvä esimerkki on meidän poika Jolle, joka niin hän on ihan koko ajan ajanut niin kuin, siis mua poikäisestä asti siitä ja sitten piikkistä ja näin. Ja sitten hän on 26-vuotias ja nähnyt, kun me ajetaan ja näin, niin hän oli pitkään sitä mieltä, että meillä on nämä harikat tuossa, niin kuin mamma ja pappa pyörii, ettei hän ikinä. Mutta sitten kun hän ensimmäisen kerran itse istahti siihen, niin se oli sitten menoa. Sitten ei mikään enää ollut mitään. Et kyllä siinä tietysti on semmoinen tietty fiilinki siinä harrikassa kuitenkin, siinä merkissä ja siitähän semmoisessa. Jokaisessa pyörämerkissä on semmoista omat statuksensa. On ja just niin kuin harrikan se käynti ääni ja tämä, niin se on sellainen, että kun sä istut siinä päällä, niin siinä on semmoinen pieni värinä siinä koko ajan ja näin. Ja ne äänet sitten toisella on vähän äänekäämät ne pyörät, toisella vähemmän äänekäät. Et se on sit, ja jokainen harrikka, mikä kaupan liikkeestä lähtee, niin ei ole samanlainen. Ihan täysin samanlaista pyörää harvoin näkee. Et aina jokainen haluaa tehdä pieniä muutoksia ja omia mieltymysten mukaan näitä. Vähän korkeampaa tankoa tai jos on kaksi niin kun pitkä penkki, niin haluaa niin kun single penkin siitä ja kaikkea tällaista pientä. Omia mieltymystä mukaan. Kiitos älyttömästi. Turvallista ajokesää. Ja yksi syy, miksi liikutte kulkueessa, niin on varmaan se, että se on ajoturvallista. Se on niin kuin teillekin turvallista. Teillä on ajokapteenit ja teillä on selkeät reittisuunnitelmat. Pyritään liikkumaan kaikkiin liikennesääntöjen ja liikenneturvallisuuden nimissä. Itse kun tuu tuolta kuramoottoripuolelta, niin koskaan ei ollut niin turvaton olo kuin ajaa skootteria tai moottoripyörän liikenteessä.